Hei, tervetuloa tänne One Man Apein YouTube-kanavalle. Lähdetään katsomaan 4 Tarkkovin tyylistä Loot, Shoot and Extract-peliä, jotka sä olet saattanut itseänsä missata. Road to Vostok on hardcore-selviytymispeli, joka sijoittuu post-apokalyptiselle rajavyöhykkeelle Suomen ja Venäjän välillä. Selviydy, ryöstele, käy kauppaa, suunnittele ja valmista tiesi raja-alueen yli ja astu Vostokiin. Peli julkaistaan yksinpelinä, jonka jälkeen pelin kehittäjä on lupaillut koop-ominaisuutta. Kehitysversion demoversio on ilmaiseksi ladattavissa ja testattavissa Steamissa. Varoituksen sana, kyseinen demo ei ole vielä edes alfa, vaan voidaan kutsua sitä enemmänkin konseptidemoksi. Julkaisupäivää ei ole tiedossa. Demoversio 2, joka sisältää huomattavasti enemmän pelattavaa ja gameplay, niin sanotun gameplay loopin, on luvattu julkaista 3/4 vuonna 2023. Peli kiinnostaa allekirjoittanutta erityisesti mahdollisen koop-julkaisun yhteydessä. Marauders on hardcore-taktinen ensimmäisen persoonan räiskintäpeli, niin kutsuttu loot and shooter. Peli sijoittuu vaihtoehtoisen aikanaan 1990-luvulle, jossa työskentelet avaruusmerirosvona yksin tai jopa 3 muun pelaajan ryhmässä. Navigoit läpi vihamielisten avaruusalusten ja avaruustukikohtien, etsien myytävää ja taistellaksesi tekoälyä sekä muita pelaajia vastaan. Kun olet tyhjentänyt pelaajat ja tukikohan arvoesineistä, tulee sinun selviytyä pois asemalta kohti päämajaa, mihin talletat uuden omaisuutesi. Marauders julkaistaan Steamin Early Accessin lokakuussa 2022. Dark and Darker on anteeksiantamaton hardcore fantasia FPS Dungeon PvP/PvE-seikkailu. Voit pelata yhdessä jopa 2 ystäväsi kanssa, käytä rohkeuttasi, järkeäsi ja oveluuttasi paljastaaksesi myyttisiä aarteita, kukistaaksesi myyttisiä hirviöitä ja edistää hahmoasi pysyäksi muita askeleen edellä. Dark and Darker julkaisupäivä on Early Accessiin 4/4 2023. Peli oli ilmaisena demotestauksessa syyskuussa 2022. Minun mielestä tämä peli vaikuttaa todella lupavalta hardcore loot and survival peliltä keskiaikaiseen fantasiateemaan perustuen. Viimeisenä meillä on Expedition Agartha, joka on hardcore monin peli, hieman samantyylinen kuin Dark and Darker, mutta graafiselta olemukseltaan hieman enemmän cartoon-maisempi. Keskiaikaiset seikkailijat ja palkkasoturit eri puolilta maailmaa löytävät itsensä salaperäiseltä ja kadonneeksi luullusta muhmantereelta. Lyöttäy yhteen kavereidesi kanssa ja aloita tutkimusmatkasi. Kohtaa häikäilemättömiä vihollisia ja löydä Agarthan salaisuudet. Expedition Agartha julkaistiin Early Accessin syyskuussa. Muistakaa tilata kanava, jatketaan näillä. Moi moi!